Elenia on juuri julkaissut uuden sähkökatkokartan. Turo, sinä työskentelet Elenialla käyttöpäällikkönä. Kerrotko, mikä tämä karttapalvelu on? Kesän ensimmäiset ukkosmyrskyt ja puuskatuulet ovatkin jo koetelleet sähköverkkoja ja aiheuttaneet sähkökatkoja. Sähkökatkokartan avulla asiakkaat saa kätevästi tietoa näiden sähkökatkotilanteiden laajuudesta. Eli asiakkaille ja medialla on käytössä se sama tieto sähköverkon tilanteesta kuin mikä meillä täällä Elenialla on, kun esimerkiksi myrskyn jälkeen korjaamme sähköverkkoa. Uudesta sähkökatkokartasta heti pääsivulla näkee kätevästi koko Elenian verkkoalueen tilanteen, ja tilannetietoa voi myös tarkastella maakuntatasolla Itä-Häme, Häme, Pirkanmaa, Keski-Suomi, Etelä- sekä Pohjois-Pohjanmaa. Kartalla voi myös zoomata ihan yksittäistä asiakasta koskevaan sähkökatkoon, tarkastella sen sähkökatkon tilannetietoa sekä arvioitua korjausaikaa. Miten tiedot sähkökatkoista tulevat kartalle? Tiedot runkoverkon sähkökatkoista tulevat kartalle täysin automaattisesti, mutta pienjäteverkon osalta yhteistyö meidän asiakkaiden kanssa on meille erityisen tärkeää. Eli pienjäteverkon sähkökatkojen tilannetieto tulee joko asiakkailta vikailmoituksilla tai sitten älymittareille tehtävien kyselyiden avulla. Näitä älymittarikyselyitä me käytetään erityisesti suurhäiriöiden loppuvaiheessa, kun palautetaan sähköä vielä niihin viimeisiin vikakohteisiin. Yleisesti ottaen älyteknologia on huomattavasti nopeuttanut sähkökatkojen vika-alueiden rajausta ja työryhmien ohjausta oikeisiin vikakohteisiin. Karttapalvelu on ollut käytössä jo vuodesta 2007 asti. Se kuitenkin muuttui aika paljon nyt. Millä tavalla? Uusi kartta on nyt tehty täysin Google Mapsin pohjalle, ja se on optimoitu erityisesti toimimaan hyvin myös kännyköissä ja tableteissa. Lisäksi nyt uudella kartalla esitetään myös tiedot tulevista huoltokatkoista, ja alueista Häme sekä Pirkanmaa on nyt jaettu omiksi alueiksi, eli tilannetietoa on helppoa tarkastella maakuntatasolla. Varsinkin suurissa suurhäiriötilanteissa sähköverkkoon syntyy uusia vikoja ja uusia sähkökatkoja samalla, kun aiemmin alkaneita vikoja korjataan. Nyt uusi kartta mahdollistaa sen, että asiakkaat voi tarkastella tilanteen kehittymistä, eli sähkökatkokartalla näkyy tilanteen kehittyminen viimeisimmän 8 tunnin aikana. Miten kartta toimii kännykällä ja tabletilla? Eli kännykällä avattaessa kartta ensimmäisenä saadaan tilannetieto Elenian koko verkkoalueen osalta ja maakunnittain. Tietoa voi myös avata ja mennä sinne kuntatasolle saakka. Kartalla voidaan zoomata ja liikkua sinne sähkökatkoalueelle, ensin kuntatasolle ja sitten ihan sinne kunnan alueelle. Ja klikkaamalla auki tämmöinen sähkökatkopiste saadaan kyseisen sähkökatkon tilannetieto ja arvioitu korjausaika. Kännykät ja tabletit on erityisen tärkeässä roolissa pitkien sähkökatkojen tapauksessa, koska kännyköitä ja tabletteja on helppo ladata muun muassa autossa. Eli pitkänkään sähkökatkon yllättäessä meidän asiakkaat eivät sitten jää ilman sitä tilannetietoa. Millä muulla tavoin sähkökatkotilanteessa voi saada tilannetietoa? Elenialla on ollut jo pitkään käytössä maksuton tekstiviestipalvelu, joka kertoo sähkökatkoista. Tekstiviestipalvelulla myös tulee tieto siitä, kun sähkökatko on ohi ja tilanne on palautunut. Elenia mukana älypuhelinsovelluksella voi tehdä esimerkiksi omaan asuntoon tai vapaa-ajan asuntoon kyselyn ihan sinne älymittarille saakka, ja sovellus kertoo sitten sähköverkon tilanteen kyseisessä käyttöpaikassa. Mukana sovelluksella voi myös tehdä vika-ilmoituksen meille täysin sähköisessä muodossa. Ja tietysti meidän vikapuhelinpalvelu toimii ympäri vuorokauden.